Ei voi adoptoida mut. En. Okei. Noniin, mennään leikkipaikkaan, tuu. Okei. Onko se ilmanen? Se on ilmanen, Kyllä mennään. Hei, ota pikkuläpsi, tuu tänne. Tuu suihku ennen kuin me Ai joo. Iska, mä tulin viemäri, Iska! Iska! Tuu! Iska! Iska, me ollaan viemäris. Taas Täällä jästi. on hot tub. Ai joo, mennään hottubiin. Ei se niinku, mä voin takuma. Tää polttaa näitä poistat! Tuu, haluatko juomaan? Joo. Mansikka. Onks alkoholi? Ai joo, toi oli hyvä, tuu mennään. Ei Iska, miksi tää on niin paljon vettä? En mä tiedä. Vau, Iska! Toinen hot tub. Mennään liukumäkeen. Tuu. Mulla on liukumäki. Tää on sun liukumäki. Sä et mene tohon isoon liukumäkeen tuo ylhäällä. Menen! Liukumäki, mä tuun! Voimme lisätä juomaa tänne. Ei! Mun pitää mennä ylös! Mä menen ylös! Ei ota! Sä pääset noihin vihreäseen ja viivaan liukumäkeen. Mä menen isoon liukumäkeen, mä menen hurjeen poikin liukumäkeen! Menenhän! Sä et estä Se on mua! suljettu! Ei ole! Iska! Iska, mä tuun! Iska! Mua isketaan pelottavaa! Oi! Mä menen tohon hurjaan! Iska, mitä tää patsas tekee, toi mies tuolta? Ei se oo patsas, se on ihminen vaan se pissas. Mitä se tekee? Miksi tää vesi on keltaista? Iska! Mä tuu! Katso tuolla! Miksi tää valtas on munakokkeli? Katso, tuossa on munakokkeli. Miksi toi ampuu munakokkeli toi tyyppi? Mä menen syömään sitä. Et mene! Mitä toi sit on? Lisää juomaa. Eiks toi on joo, mennään. Mennäänkö elokuvateatteriin? Joo, mennään. Iska, mä melkein hukun. Se on paha. Muista suihku! En todellakaan. Mennään sekä tonne supporter. Iska, leikitään piilosta. Me laskee tonne 10. Missä se pikku lapsi on? Mikä tää? Ei tuu ikinä löytää mua. Mä oon messän piilossa. Iska ei tuu löytää mutkin. Poppareja. Lapsi. Oho, mä kasvoin. Mennään katsomaan leffaa. Iska! Auta! Iska! Mä pienenen! No niin, katsotaan. Tää leffa on hyvä. Poppareja, mä voin ostaa poppareja. Iska, auta! Iska, auta! Mä oon penkin alla, Iska! Mitä se siellä te? Auta, mä oon jumissa penkin alla! Hippaa! Iska, leikitään hippaa. Ei mä tuu kattoo mitään elokuvaa rauhaa. No. Hippaa sä oot! Laita elokuvaa! Iska!
Iskä, mitä me katsotaan? Me katsotaan tappeluelokuvaa. Onks tää väkivaltainen? Hä? Tää on väkivaltainen. Mihin sä pitäis katsoa? Mä oon leikkipaikka. Tuu mennä. Mennään leikki. Iskä, mä oon kuullut, kun jätti leikkipaikka. Sitten kaikki... Iskä, mä oon venttiilistä. Hä? Oh, venttiilistä. Mikä tää on? Iskä, kato! Iskä! Ah! Haluat sä popparin? Ai joo. Ainakaan mun piippeli, Iskä. Odota, mun pitää rupea... Suone nää. Hippa sanoo. Lähdetään vetää. Sä oot hippa! Autka! Ei vaan, sä oot hippa. Sä oot hippa. No mennä. Iskä! Auta! Auta! Iskä, viklu. Auta isiä! Auta isiä! Minä jätän isin tänne. Oi mun pää on ihan sykkoilu. Iskä, tuu! Mennään tänne. Mä oon kuullut, että täällä on tosi kiva paikka. Mihin nyt? Tänne ylös. Ei täällä ole mitään. On me tänne vaan. Iskä! Iskä! Missä mä oon? No. Missä me ollaan? Iskä, odota mua, mennään ylös. Mä oon kuullut, täällä on kiva paikka. Iskä? Mikä on? Mä sanoin lopeta! Wow! Mä sanoin lopeta! Mä sanoin lopeta! Tarpeeksi on tarpeeksi! Mä sanoin lopeta! Iskä, mä sanoin lopeta! Yes! Tää on mun saari, pikkulapsi. Iskä, mäkin tuun! Iskä! Mä oon sokee! Iskä! Oja! Alkoholi! Onks tää alkoholi, Iskä? Oja, mä oon superenerginen! Mäkin tuu! Mä heitetään sun päähän. Ota tästä! Hippa, Iskä! Iskä! Mä löysin tämmösen salahuoneen. Mennään takas diskoon. Tuu, Iskä. Mennään takaisin sinne mistä löysit mut tule. Eli mun kotiin voi. Joo. Iskä, mua väsyttää. Mennään kotiin. Mulla on oikein hyvä päivä ollut tuonne pitäminen. Joo. Mä menen suihkuun, kun mä uin siellä munakokkelialtaassa. Joo, sit. Saippua! Oja. Miten sä nappasit ton saippuaan? Mä otin sit kiinni vaan. Iskä, mitä tää on? Hyi toi kakkaan. Ei se haittaa, se on se äijän kotissakin aataessa. No seppun! Mä oon huudellut itse. Iskä, tuu, täällä on koti. Me pelaamme tietokone tuu. Iskä, mitä tää tyyppi tekee? Ei jaa, miksi sulla on tommoset? Se hallaa mun kirjoja, se on muu patsa. Se pitää ne kirjoja. Iskä, mennään nukkumaan. Oota, mä tuun sinne. Noniin,